Terve, mä oon Tommi Grönholm. Ja mä oon Anssi Tuulenmäki. Ja tämä on Hyvät teknologia-uutiset. Mistä me, Anssi, tänään puhutaan? Tänään puhutaan robotiikasta ja erityisesti nuorten suunnasta katsottuna. Joo, ja vieraana meillä on Team Melon Riihimäeltä, joka on just kuvauspäivän aattona tullut toiseksi European Open-kisassa, missä oli 90 kisaa ja 60 ulkomailta, eli aika raju saavutus. Ja tämän jakson ulostuloaikaan ovat palaamassa Jenkeistä MM-kisoista. Tervetuloa. No niin, Team Melon, tervetuloa. Onnittelut eilisestä. Haluatteko kertoa itsestänne vähän sen? No, nimet kerrotaan ainakin ja vaikka mitä tehdään joukkoissa. Mä oon tosiaan Tuomas ja mä oon tiimin kuski. Tai kuskina toimin pääsääntöisesti auttelun rakentamisessa, mikä pystyy. Osa. Mä oon Leo, ohjelmoinnista pääosin vastaa jotain kenttärakentelua. Joo, mä oon Emmi. Mä oon rakentanut sitä robottia ja sitten kans vähän auton ohjelmoinnissa. Joo, ja mä oon Hilla ja mä kirjoitan sellaista päiväkirjaa. Se on minun notebookki, että siinä on niin kuin kaikki, se on sille, että siitä pitäisi olla toistettavissa se koko prosessi. Ja sitten oon auttanut myös rakentamisessa. Mahtavaa. Kuulostaa ihan semmoiselta insinööridokumentoinnilta. Tehdään tosi tarkasti ja omilla rooleilla. Ja eilen tosiaan olin kisaa katsomassa, niin se oli hyvän näköistä, että Leokin tuli sieltä varaakkujen kanssa sinne. Vaikka et ollut siinä areenan vieressä, niin jokaisella on oma tiukka rooli. Ja ehkä semmoinen urheiluhenki kanssa, että sitten käydään kaverit kättelemässä, kun ne putoo, niin on mahtavaa. Miten te olette näitä rooleja päässyt päättämään, tai miten ne valikoituu joukkueessa? No, pääasiassa ollaan haettu mikä on toistumme vahvuudet ja menty siltä pohjalta, että ketä on paras missä, niin se tekee sitä. No meidän joukkueessa rakentaminen ja ohjelmointi menee jo vähän silleen, että ketä millä kaudella tekee sitä eniten, mutta nyt tällä kaudella mä sitten. Kuinka kauan te olette nyt opiskellut robotiikkaa, että pystytte tällaisia temppuja tekemään, mitä se kilpailisi teitte? No meillä se alkoi yläkoulussa, tai niin kuin alkoi käsityönä yläkoulussa ja sitten pystyy 7-luokalla valita myös valinnaiseksi sen aineen ja sitten niin kuin koulun jälkeen kerhoissa kisatoimintaa pystyy. Joo, ja mä itse aloitin jo 5-luokalla, että kysyttiin, että haluatko tulla robotiikkajoukkueeseen, niin sitten. Oletteko te kaikki Riihimäeltä kotoisin? Joo. Ollaan joo. Mikä teitä saisit innostumaan tästä näin pitkälle, että olette lähtenyt kisaamaan? Kai se pääkannustin on aina just nuo matkat, mihin pääsee käymään ja sitten mielenkiintoiset tapahtumat. Mä oon tykännyt tehdä kaikkea sellaista pientä ja jotenkin tuntuu oikealta silloin 6-luokalla lähtee mukaan. Mielestäni se kisatilaisuus on jotenkin tosi sellainen jännittävää. Siinä on sellaista niin kuin tosi hyvää tunnelmaa, että se tuo sellaista luonnetta siihen. Ehdottomasti. Joo, ja sitten on kiva, kun oppii paljon uutta koko ajan, että se on myös kiva puoli tässä. Tuo hyvä tuo oppimisjuttu, niin päästään Haasinsillalla seuraavaan. Eli mikä siinä robotin suunnittelussa ja rakentamisessa on haastavinta teidän mielestä? No jokaiseen kauteen ja pelihaasteeseen niin on sellainen omanlainen ongelma. Yleensä liittyy niihin pelivälineisiin tai niiden sisäänottoon. Niissä ne pyörii ne vaikeammat olekaan. Joo, se on hyvä, kun tälläkin kaudella on se autonominen osa, että on niin kuin pakko olla. Ja multakin yksi katsomosta kysyi, että mitä hän toi yksi tyttö tuolla tekee, kun siellä mitattiin, että se robotti on varmasti oikeassa paikassa, koska eihän se muuten kerää pelivälineitä, jos se ei lähde oikeasta kohtaa. Siinä mielessä. Joo, se on tosi tarkkaa, että se on niinku, se on kyllä kurja, jos se ei mene niinku oikeaan kohtaan se robotti, niin sitten ei niinku saa niitä pisteitä siitä ja sitten se voi olla sen takia se niinku mennä huonosti se loppupeli. Siitä on myös sellainen, mikä me ollaan nähty paljon kisatoiminnassa, on se, että se kenttä, mikä sulla on koululla, voi olla vähän kuluneempi tai pelivälineet voi olla kuluneempia, niin sitten se ohjelma ehkä toimii samalla tavalla siellä kisakentällä. Syntyy hirveä häslinki siellä kisakentällä yrittää. Niin monia muuttuja, mitkä pystyy vaikuttamaan siihen, varsinkin ohjelmointiin. Onko teillä sitten softassa jotain pieniä säätöjä, mitä voi tehdä, vai onko se vaan sitten niin kuin sormet ristiin ja paras tulos, mikä on saatavissa? No, on totta kai sitä pystyy jonkun verran muokata. Ei nyt, jos on niin kuin kauhean pitkä ohjelma, niin ei viittisi niin kuin kauheasti alkaa muuttaa. Sitten pitää vaan toivoa, mutta ainakin se autonominen ohjelma, kun se kestää 15 sekuntia, niin sitä nyt pystyy aika hyvin muokkaamaan. Mua vielä kiinnostaa se, että kun te suunnittelette nyt sitä robottia, se haaste on niin kuin tiedossa, niin kuinka paljon te mietitte sitä, että
minkä osan se robotti tekee nimenomaan itse ja minkä osan ihminen ikään kuin ohjaa sitä robottia? No siis käytännössähän, kun me lähdetään sitä robottia suunnittelemaan, niin molempien pitäisi tehdä oikeastaan kaikki osa-alueet, mitkä tulisit hyvin tutuksi tuolta Jenkeistä, että parhaat tiimit tekee kaiken. Joo. Ja se pitää ohjelmoinnissa, autonomouksessa, ajamisessa, pitää tehdä joka asia periaatteessa. Ja sitten on myös, niin kuin jos puhutaan niin kuin robotin ohjaamisesta, niin myös jälkeen niin kuin asioita, mitä tapahtuu NS-autonomisesti. Eli vaikka painetaan jotain nappia, niin sitten niin kuin joku pyöringin kautta joku sensori ottaa kiinni tai jotain tällaista. Entäs sitten siinä kisatapahtumassa, siinä on pakko tehdä myös yhteistyötä niiden toisten tiimien kanssa. Onko se niin kuin jotenkin semmoinen aika intensiivinen vaihe vai? Se on kyllä, kun saa tietää ne parit, kenen kanssa on, niin sitten jos siellä onkin joku sellainen vähän huonompi joukkue, niin sitten on vähän silleen, että no voi hitsit, että en mä nyt tiedä, että tuleeko siitä sitten mitään, mutta kyllä se nyt niin kuin aina suunnitellaan sitten sen toisen joukkueen kanssa, että mitä ne tekee ja mitä me tehdään. Ja sitten se on just, jos se on vähän huonompi joukkue, niin sitten me tehdään vähän enemmän, niin sitten ne tekee sen, mitä ne pystyy. Ja yritetään paljolti just siinä kisatilanteessa niin käyttää molempien joukkojen vahvuuksia parhaan mukaan. Että. Ja sitten selvitellään, että mitä muut osaa tehdä ja että silleenkin hioo taktiikkaa. Että siellä on aina hirveä heti pelin jälkeen, niin mennään etsimään uusi joukkue ja mennään hioon taktiikkaa. Ja välillä harjoitellaankin sitä sitten, jos tarvii. Ja. Siinä on yleensä aina silleen, että jommankumman joukkojen pitää ottaa tällainen johtotila, että jommankumman pitää sanoa, että jos toinen joukkue on vähän niin kuin nähdään, että vähän heikompi, niin sitten niin kuin, jos sä oot itse sitä mieltä, että tiedät paremmin, niin sun pitää niin kuin sanoa se. Ja mehän ollaan kuitenkin tasoa verrattuna aika nuori joukkue ja pärjätään niin kuin ikään verrattuna tosi niin kuin hyvin, niin se oli, mikä oli jossain kohtaa ongelma. Se oli vähän niin kuin pelotti mennä niin kuin nuorena ottaa se johtotila, mutta kyllä se nyt onnistuu tosi hyvin. Joo, niin teillähän on pikkusen historia, että mä oon muutaman vuoden käynyt SM-kisoja katsomassa, te olette ollut siellä kärkikahinoissa ja jonkun vuoden. Että. Se on musta ollut myös tosi kiva, että siellä on siis nuoria ja vanoja ja tyttöjä ja poikia ja niin kuin kaikki tuntuu pärjäävän ihan siellä yhtä hyvin. Että se ei ole, ikäkään ei ole minkäännäköinen niin kuin kriteeri, etteikö joku voisi nuorempikin porukka pärjää. No mitäs tämä robotiikka ja robotiikan parissa kisaaminen on muuttanut teidän elämää? Onko se muuttanut tapaa esimerkiksi ratkoa ongelmia ihan arkielämässä? On se varmaan pitkälti, että ajattelee asiat ehkä vähän eri kantilta ja loogisemmin, että mitä sä voisit tehdä tossa. Mitä sä ratkaisit sen ongelman vaikka just robotiikassa, niin sitten sä voit miettiä, mitä sä ratkaisit sen ongelman arkielämässä. Sieltä on saanut ihan varmasti vaikutteita ongelmanratkaisuun. Yksi, mikä itsellä huomaa, niin ei heti luovuta, että se on just ohjelmoinnissaan tulee tosi paljon muita erroreita ja tällaista muuta tällaista ongelmaa, niin se, että kun tulee joku haaste, niin kun katsoo uudella tavalla sitä haastetta, eikä vaan niin luovuta siihen. Tämä oli yksi asia just niissä, kun oli se tulevaisuustaitojakso niillä edellisellä kaudella. Niin juuri se, että ne, jotka on niin kuin tottunut luomaan sitä uutta ja niin kuin rakentelemaan ja fiksaamaan, niin juuri tuo asenne, että se on niin kuin lähtökohta, että se on vähän hankala, että siinä aina tulee joku ongelma. Ne, jotka on tottunut siihen, ne tietää, että tulee ongelmia, mutta ne ei silti luovuta, vaan päinvastoin. Se on vasta niin kuin lähtötilanne. Niin, lähtee haastaa itse ja etsimään niitä eri ratkaisumalleja. Toi on nimenomaan vaan tämmöinen tulevaisuustaito. No mitä te meinaatte sitten tehdä jatkossa? Teillä on nyt jo paljon osaamista. Meinaatteko jatkaa robotiikan parissa vai jotain muuta? No totta kai meillähän tässä 2 vuotta ainakin vielä tässä sarjassa kisaamista, että sitten jatko-opintoihin. Joo, ja on myös kuulunut sellaista juttua, että toi niin kun jatkuu, toi kisaaminen voisi jatkuu myös niin kun, sitten yliopistoissa mahdollisesti, niin toivottavasti se pääsee sinne asti, niin sitten olisi kyllä kiva jatkaa vielä tätä niin kuin lukion jälkeenkin. Että kun me ollaan liian vanhoja, tai sitten kun ollaan liian vanhoja tähänkin sarjaan, niin siitä on vielä 1 sarja, mutta sitä ei tosiaan ole vielä niin kuin Suomessa ollenkaan. Siihen sarjaan on tullut rahoitus ja kaikki on nyt valmistettu, että se tulee ensi vuodelle Suomeen yliopistosarjaan. 1 joukko ja Te voisitte perustaa firmaa ja ruveta tekemään humanoidirobotteja, niin kohta niitä kaikki on ostamassa kukaan. Just näin. No mitä viestiä teillä olisi nuorille, jotka on kiinnostuneita ehkä teknologiasta, mutta ei niin kuin ehkä löydä sitä viimeistä kynnystä vielä tai ei pääse sen yli, että lähtisi kokeilemaan, jota ei välttämättä robotiikkaa, mutta ylipäätään, niin onko teillä
jotain sanottavaa viestiä? No, mulla ainakin itsellä on se, että vaikka tulee sellaisia nörttikommentteja, ehkä olet pelkää, että kaverit tulee sun nörtiksi, niin sillä ei ole mitään väliä. Että loppujen lopuksi kuitenkin pitää tehdä sitä, mikä kiinnostaa itteensä. Nimenomaan just, että jos sua kiinnostaa asian, lähde ehdottomasti tekemään sitä, että siitä ei ole mitään muuta kuin hyötyä. Niin, että ei siinä ikinä oikeastaan menetä mitään, jos kokeilee. Joo. Ja sitten tämä on niinku hyvä esimerkki esimerkiksi nyt tämä teidän osaaminen ja koulutus, että sitä voi kyllä sitten hyödyntää kaiken näköisiin asioihin, että se on niinku semmoinen vähän ajokorttityyppinen. Niin kyllä, musta ainakin näyttää, että vaikka ei ajautuiskaan sitten tai päätyisi teknologia-alalle, niin siellä on kuitenkin tosi paljon työelämätaitoja, että on ryhmätyötä ja erilaisia rooleja ja sitä neuvottelukeskustelutaitoa, mikä on tosi iso etu jo tuossa vaiheessa, että moneen muuhun, joilla ei ole tällaista kokemusta. Joo. All right, hei, oli tosi kiva, että tulitte ja toivomme kaikkea menestystä sinne seuraaviin vaiheisiin. Ja katsotaan, toivottavasti törmätään vielä aikuisenakin, että teillä on joku firma pystyssä tai jossain, että tullaan muuten vastakkain, ei sitä tiedä. Maailma on pieni. Kyllähän se oli hieno olla täällä ja kiitos teille paljon, että päästiin käymään. Ilman muuta, kiitoksia ja tsemppiä kisoihin, jotka tätä, kun katsoja katsoo, niin ne on kyllä mennyt jo, mutta ei se mitään, kisoja tulee aina lisää. Niin. Kiitos. No niin, Janssi. Meillähän voi lähettää joka kaudella kysymyksiä ja kauden lopussa on sitten Q&A-jakso, niin mikäs meidän kysymysten osoite on? Eli vanha tuttu htu@ilry.fi. Ja muuten kaikki jaksot näkyy meidän verkkosivuilta ilry.fi/teknologiauutiset tai ne voi kuunnella Spotifysta. Tämä oli Hyvät teknologiauutiset.